Mä oon Teemu Laajasalo, kasvatustieteen tohtori, ja ehkä tämän ohjelman kannalta keskeistä on sanoa, että mä oon pappi myös. Kyllä mun täytyy sanoa, että etukenossa innolla mä odotan sitä, miten vapaa-ajattelijat nujerretaan. Tänään on aiheena uskonnonopetuskoulussa. Uskonnonopetuskoulussa tulee luultavasti laajentumaan jonkun verran tällaiseen uskontoyhteiskunnassa uskonnonvapauskeskusteluun, mutta yritetään fokusoitua aivan erityisesti siihen, pitäisikö opettaa uskontoa koulussa vai ei. No, mun nimi on Robert Proterus. Mä edustan Vapaa-ajattelijaliittoa, joka on Suomessa toimiva uskonnottomien etu- ja maailmankatsomusjärjestö. Eli olen ateisti. Koulutukseltani olen luonnontieteilijä, fysikaalinen kemia pääaineena ja toimin nykyään yritysmaailmassa tutkijana ja ohjelmistosuunnittelijana. Mulle tämä aihe on tärkeä oikeastaan kolmesta syystä. Yksi, sen tähden, että mä henkilökohtaisesti uskonnollisena ihmisenä, uskossa olevana ihmisenä, pappina, koen nämä asiat jotenkin henkilökohtaisesti. Mutta kaksi, mä ajattelen, että riippumatta täydellisesti siitä, mitä nyt itse ajattelisi, niin tässä yhteiskunnassa on mahdotonta olla sivistynyt ilman sitä, että tuntee aika syväsuuntaisesti kristillisen uskon. Ja kolme, kyllä mä ajattelen, että ne uskon sisällöt, uskon opetuksen kautta, on myös sellaisia, jotka tekee ihmiselle hyvää. Siis pienelle lapselle turvaa, vanhemmalle ehkä jotain huolen ulkoistamismahdollisuuksia, eettisiä ohjeita, yms. No, mä oon tullut tänään tänne kertomaan, miksi uskonnonopetus pitäisi poistaa kouluista, tunnustuksellinen uskonnonopetus nimenomaan, ja miksi muutenkin valtion ja kirkon väliset kytkökset on mun mielestä väärin ja ongelmallisia, ja miksi ateismi on todennäköisin maailmankatsomus. Mun pääargumentti tulee pyörimään aika lailla sisältölähtöisesti. Mä puhun sivistyksestä, siis siitä, kuinka meidän nykymaailma, meidän nykykoululaitos on täysin kristin uskon läpi suodattama ja sen piiriin, sen kylkiäisenä syntynyt. Siis tätä maailmaa ei voi ymmärtää ilman kristinusko. Se on yksi näkökulma. Toinen on sitten se, että mä oletan, että Robert tulee viittaamaan aika lailla tällaiseen tieteellinen tietonäkökulmaan. Ja mä yritän osoittaa myös sen, että tietäminen ja uskominen ei sinällänsä ole mitenkään vastakkaisia. Siis järki ei ole Jumalan luomisvirhe. Mä tuun ottaa esille tämän näkökulman, että loppujen lopuksi kasvatus on aina vallan käyttöä. No, tämä argumentti liittyy ihan ihmisten katsomusvapauteen, joka Suomen uudessa perustuslaissa määritellään. Eli perustuslaissa sanotaan, että kukaan Suomen kansalainen ei oman tuntonsa vastaisesti ole velvollinen ottamaan osaa mihinkään katsomukselliseen uskonnolliseen toimintaan. Roope, siltä pohjalta, jonka mä nyt niin suurin piirtein hänet noin niin tiedän, aika vähäisesti, mutta se mitä mä nyt tiedän, mä luulen, että hänellä on sellainen niin perus insinööri niin nörtin ote tähän. Minulla ei ole Teemu Laajasalosta mitään käsityksiä. Mielenkiinnolla tulen kuulemaan hänen argumenttejaan. Mä olen erittäin tosissaan. Mä sanon asioita ja seison niiden takana. Mä olen sitä mieltä, mitä mä sanon. Mä olen Teemu Laajasalo. Tänään meillä on aiheena uskonnon opetus kouluissa, ja vieraana on Robert Proterus, Vapaa-ajattelijoiden liiton puheenjohtaja. Robert, sano nyt, mikä on pielessä uskonnon opetuksessa? No, mä itse olen ollut mukana uskonnon opetuksessa vastentahtoisesti uskonnottomana ateistina koko ikäni. Suomessa on kuitenkin perustuslaki, joka takaa jokaiselle oman tunnon ja katsomuksen vapauden, ja jossa sanotaan, että kenenkään ei pitäisi oman tuntonsa vastaisesti olla missään uskonnollisessa toiminnassa mukana. Kuitenkin koululaitos tekee tästä poikkeuksen ja pakottaa monet uskonnottomat lapset oman tuntonsa vastaisesti olemaan tunnustuksellisessa uskonnon opetuksessa mukana. Robert, se ei pidä paikkaansa. Jokaiselle opetetaan sitä uskontoa, mitä hän tunnustaa. Siis meillä on oman uskonnon opetus, joka tarkoittaa, että se on organisointiperiaate. Sulle ei opeteta mitään sellaista, mihin sä et kuulu. Sä oot kuulunut silloin kirkkoon ja sulla on opetettu sitä,
kirkon uskoa yleissivistävästi, huom, koulun opetussuunnitelman mukaisesti. Eihän se ole kirkon vika. Se, että kuuluu johonkin uskontokuntaan, ei tarkoita, että tunnustaisi sitä uskontoa. Esimerkiksi kristilliseen Evolut-kirkkoon liitetään paljon lapsia lapsikasteessa. Kuitenkin lapset on ateisteja. Kukaan lapsi ei usko mihinkään Jumalaan. Ei toi pidä lainkaan paikkaa. Siis ihminenhän liitetään kirkkoon vain ja ainoastaan silloin, jos hänen vanhemmat haluaa sitä. Kyllä. Ja nyt jos kehityspsykologisesti katsotaan, niin vanhemmat tekee aika paljon itse asiassa valintoja lasten puolesta. Jos me ajatellaan, mitä kasvatus on, niin viime kädessä kasvatus on vallankäyttöä. Jos me kysytään lapselta, että hei Pertti, haluatko kävellä tässä ikkunalaudalla? Okei, sä haluat, niin mene sitten sinne niin. Ei, siis mehän tehdään päätöksiä, jossa vanhemmat tekevät hyvän tahtoisesti omaa lastensa kohden. Kyllä. Et sä luota siihen. Kasvatus on vallankäyttöä, mutta nyt kysymys olikin siitä, olenko minä ollut tai onko joku muu henkilö ollut oman katsomuksensa vastaisesti tunnustuksellisessa uskonnon opetuksessa. Ja näin tapahtuu. Ja tämä on perustuslain vastaista. Ei vaan, tähän on sun ja sun huoltajien, sun vanhempien välinen asia. Eihän tämä voi olla koulun ongelma. Koulu lähtee siitä, että kodin kanssa tehdään yhteistyötä. Kysytään, että minkälainen on kodin arvomaailma, ja sen jälkeen tarjotaan suurin piirtein sitä. Totta kai otetaan huomioon se, että yhteiskunnalla on jotkut omat intressit, mihinkä sosialisoidaan porukkaan. Sun pitäisi olla katkera sun vanhemmille tai sun huoltajille. Mä saatan olla heillekin tästä asiasta katkera, mutta silti perustuslaki ei ota tässä yhtään mitään ikärajoja. Sen mukaan kuka tahansa Suomen kansalainen on vapaa mistä tahansa uskonnon tunnustuksellisesta toiminnasta. Toi on juridisesti äärimmäisen heikko ratkaisu, koska jos toi olisi oikeasti juridinen ongelma, niin tota ei olisi olemassa. Sen sijaan toi on kasvatuksellinen ja kulttuurinen kysymys, mutta sano nyt, mikä siinä on pielessä? Siis minkä takia niin kun uskonnon opetus itsessään on jollain tavalla väärin, kun sitä opetetaan kyllä niille, ketkä siihen uskontoon kuuluvat? Kyllä, siis nyt ketkä siihen kuuluvat, mutta ketkä eivät välttämättä tunnusta sitä. Pidettäköön tämä ero kuitenkin mielessä. Mutta tämähän on teologinen kysymys. Mikä on riittävää uskoa? Mehän voidaan, siis ootko sä tässä suhteessa se on samanlainen kuin siis vapaakirkkolaista, jotkut hihullit, joille ei meinaa niin mikään riittää oikeaksi uskoksi? No mä oon sitä mieltä, että niin kuin jotkut vapaakirkkolaiset, että olisi Evolut-kirkolta paljon rehellisempää siirtyä lapsikasteesta esimerkiksi aikuiskasteeseen, jossa henkilöt voivat itse omasta vapaasta tahdostaan päättää, haluatko kuulua siihen kirkkoon, ilman että heidät ikään kuin väkipakolla heiltä itseltään kysymättä liitetään siihen. Tuo on teologinen kysymys, mutta vastaa mulle siihen kysymykseen, mikä on uskonnon opetuksessa pielessä? Kyllä. Uskonnon opetus, nimenomaan tunnustuksen uskonnon opetushan on oleellisesti erilainen lähtökohdiltaan kuin mikä tahansa muu koulussa oleva aine. Kaikki muut koulun aineet, esimerkiksi fysiikka ja biologia ja maantiede, perustuu viimeisimpään tieteelliseen tutkimukseen, tarkoittaa parhaaseen mahdolliseen tietoon, mikä meillä maailmasta on. No mitä tulee uskontoihin, on olemassa uskontotieteellistä tutkimusta, missä esimerkiksi kriittisesti käsitellään Raamatun oppeja, Jeesuksen mahdollista historiallisuutta, eri jumaltodistusten paikkansa pitävyyttä tai ei. Ja nämä tutkimukset tuottavat melko kriittisen ja melko tuomitsevan kuvan kristinuskon totuuksien puolesta esimerkiksi, mutta näitä ei tuoda ollenkaan esille uskonnon opetuksessa, ja mun mielestä siinä silloin koulu tekee väärin, koska se jossain aineessa ei tuo esille sitä parasta mahdollista tietämystä ja tutkimustietoa, mikä siinä aineessa on olemassa. Kerro mulle, minkälaiseen tieteelliseen tietoon palautuu vaikkapa kuvaamataito tai musiikki tai liikunta? Kuvaamataito ja musiikki ei palaudu mihinkään tieteelliseen tietoon, mutta siinä ei olekaan kysymys faktaväitteistä. Minkä takia on koulun oppiaineena? Koulussa on tietoaineita ja taitoaineita. Kyllä. Kuvaamataito on taitoaine, mutta uskonto ei ole taitoaine. Uskonnossa opetetaan faktoja. Uskonnossa opetetaan uskontoa, ja uskonto on itsessään jotain, mikä palautuu johonkin muuhun. Siis siinä on tiettyjä historiallisia ytimiä. Mä en löydä yhtä ainutta merkittävää tiedemiestä, joka ei myöntäisi tiettyjä niin kuin keskeisiä kristinuskon tosiasioita historiallisiksi faktoiksi. Jeesus nasaretilainen, Raamattu on kirjoitettu hebreaksi ja kreikaksi ja arameaksi, Paavalin lähetysretket, jonka lisäksi puhutaan uskon kielellä. Se on jotain muuta. Minkä takia sä haluat riistää sen? Mistä se johtuu?